Terve ja heipä hei. Tämä on mun ensimmäinen Skywars-video, niin kuin huomaatte näköjään. Ja todellakin tehdään tästä alku. Aletaan tekemään enemmän suomalaisia videoita tänne kanavalle. Ja ainakin Skywars-videoita tulee olemaan todella paljon tulevaisuudessa. Joten let's go! Oho, mä otan screenshoti. Oho, tää tuli vähän... En mä tee tuolla sillä mitään. Otetaan kanamunia. Joo. Tehdään ai tuota. Noin. Sitten vettä todellakin. Vesi pitää laittaa mun mielestä aina ensimmäiset tohon noin, että äkkiä tänne turvaan. Aha, täällähän saadaan suoraan melkein noin sarpis ykkönen tosta noin. Sitten pistän tällä väliaikainen hattu tohon noin. Toi pois. Tollanen. Ei oo niinku laavaa tarvii. Yrittikö se ku ampumaan vai mikä toi oli? Tosta. Aha, tossa on punch kakkonen. Kananmuna. Noin. Ja nyt lähdetään ylittämään siltaa tai tehdään tollon jänne silta tonne. Ottakaa nuhaa vähän. Tässä mä ammut tosta noin, niin otetaan pikkasen näitä. Ei tunnu päätä mitenkään. Lähdetään ylittää tätä. Siellä on kans toi. Siellä on kans tollanen. Aha, sehän osuu. Sehän osuu. Yrittääköhän se vielä ampua mua. Ammutaan takas. Boom! Hetkinen, tänään tuli... Mä vihaan tota kyllä. Älä nyt ammu mua, herri jumala. Se mua voi ampua. Se taas loppuun noin... Joo, se todellakin tää tulee muuten yksi. Pistää vähän... Tollasta noin tonne noin. Mähän kuolen tänne muuta. No niin, se oli siinä. Ja seuraavaan siis. Tällä kertaa en ajatellu ihan kuolla heti tossa noin. Tossa kävi alkaa tota huonosti. Ois pitänyt ehkä ottaa vähän nyt lumipalloja. XPVP, mitä? Ei vittu. Aha. Pelaa. Se sano sen takia, ei vittu kato, kun mä oon tappanut sitä niin paljon tos... Mikä toi on? Niin tos kit PvP:ssä, niin tota... Se ei oikein tykkää musta. Se vihaa mua. Se on niin surkea. Se vihaa mua. Pistää... Tosta. Jos me nopeasti mennään tonne. Kerätäänkö? Kannataan... Kuka ei ammu mua. Ehkä kerätään, ehkä ei. Ei kukaan ammu. Nopeasti sinne niin. Nyt nopeasti sinne ja hyppää. Nopeasti chestejen kimppuun. Täällä on nopeasti armorit päälle. Noin. Noin. Tosta no, ei noita. Tosta noin, toi pois, tosta vähän kananmunia, tollaista vettä ja... Katsotaan, ettei kukaan oo täällä vielä. Vettä kun ei osu. No niin, osuhan se. Tosta lisää chestei, ei punch kakkosta on. Ai, arveita. Tosta nopeasti. Joku hampuu jotain tää. Vennataan. Nyt! Ei näin. Tosta nopeasti noin. Joku yrittää ampua mua tää. Tipu nyt. Ei sitten. Tosta vähän parempaa tavaraa päälle. Noin. Tosta. Putkakkara. Noin.
Hetkinen, tuohan tappelu, herra jumala. Minä muuten tiputan sinut pois sieltä. Noi. Aha. Aha, kuka mua nyt ampuu? Tossa tota on pari. Ai. Apua, mun kimppun käydään. Hetkinen. Onko mun tarvii vaan. Mitä tollasia tarvii? Come on, nyt nopeasti. Chest plate. No niin, siinä se. Se on samalla tollasen tosta. Lähetään kimppu. Oho, joku tuli ennen mua. No niin, se oli sit ihan helppo. Boom. Se on tosta Golden Apple. Mietitään, että täällä on 5 pelaajaa tai 4 pelaajaa mun lisäksi oikeesti. Ei tää tonne. No, mitä? Mitä ihmettä nyt? Se tulisiko tänne turhaan? Mitä? Marlakari menetti sen, koska... Kuka tää laavas niinku on? Vai tuliks mä tänne niinku turhaa? Aha, aika outo juttu. Täällähän oli kyllä joku. Ja on edelleen. Mä menin vähän niinku trappiin, että... Tänään ei on, että nyt riehuutaan niinku. Muualle! Yes. No niin, nää niinku haukkuu toisii tää. Sä pupla servulla niinku. Okei. Okay. Päästään takas tonne yhteen paikkaan ainakin. Nyt pitää mennä. Tostahan se on toi. Älä sit nyt kettuile mulla, huh? Norppaki, norppa PvP tappaa mut. Missä se viimeinen? Oho, tää on niinku 1v1. Okei, no mennäänpä. Eipäs mennäkään, pistää vähän vettä. Vettä tonne. Vettä tonne. Aa, se ylittää kans tätä, ammutaan nopeasti. Osuko? Ei ehkä osunut. Yrittikö joku ampua mua? Tää on aika outoa. Ui, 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 ui. No niin, GG. Se meni tuonne veteen ehkä. Ei kerem. GF. No niin, meikä voitti tämänkin. Yeah! Mutta tavataan sitten seuraavassa Skywars-videossa. Tää video oli tässä. Tykätkää jos haluatte. Pitää ikinä Suomi on vapaa maa. Se olisi morjesta.